Bike Masters 2020! Kala, hyvä kala kiinni. Penkin näköjään ottaa, niin Sai pienen tärpi, hyvät pyörteet, paikko sinne ja Kala. Tervetuloa jälleen suomalaisen kalastusurheilun kiistattoman mediatapahtuman pariin, kun käyntiin polkaistaan Pike Masters 2020 kausi. Tulemme tarjoilemaan teille sykähdyttäviä urheilusuorituksia, mielenkiintoisia persoonia, kiinnostavaa tietoa välineistä ja haukiskenen kehityksestä, viiltävää draamaa sekä tietenkin isoja kaloja. Kisapaikkakunnat ovat tällä kaudella Espoo, Pyhtää ja Porvoo. Ensimmäiseksi vuorossa on puoliurbaania kalastusta Espoossa. Pike Mastersissähän on ideana kalastaa 5 mahdollisimman suurta haukea jokaisena kisapäivänä. Kisapäiviä on siis 3. Jokaisena päivänä lasketaan yhteen 5 pisimmän hauen yhteispituus, voittajajoukkue sinä päivänä saa 6 pistettä ja lisäksi päivän pisimmän hauen saanut joukkue saa 1 lisäpisteen. Kilpailuissa on myös Big Five-pisteiden lasku, joka tarkoittaa sitä, että koko kisan 3 päivän pisimmistä kaloista jaetaan vielä lisää pisteitä viimeisen session jälkeen, jolloin jännitys säilyy loppuun asti. Tervetuloa takaisin Pike Mastersin pariin. Palaamme ensimmäisen kisapäivän eli Espoon jälkimmäiselle puoliskolle. Puolikasta aloittaessa tilanne on se, että Gator johtaa 3-7-1, Garmin ja Daiva ovat tasoissa 3-4-9 ja tiukkaa tekee sen jälkeenkin. Abulla on vasta 1 kala, mutta se onkin sitten vähän isompi. Kyllä se vaan on niin, että kaikki muut on lähtenyt täyttämään korttia. Joo. Ja nyt ne lähtee hakemaan isoa. Juu. Ja meillä oli tarkoitus täyttää korttia, mutta iso saatiin. Joo, nyt lähdetään täyttää korttia. Nyt lähdetään täyttää taas korttia. Ai. Se hetki päivästä, että pitää ottaa vähän energiaa juomaan koneeseen ja jaksaa taas kalastaa. No, meidän on helppo niinku tehdä ratkaisu, että X-Rep-haku, se on niin loistava uinti siinä. Tää tulee olemaan aika paljon tänään kyllä siiman päässä, että se on niin indikaattori viehe. Ja tuntuu, että niinku jerkkeihin on tänään lyönyt ehkä aavistuksen paremmin kuin muihin. Että iltapäivän strategia meillä on varmaan nyt se, että me kalastetaan tää, kun me tähän tultiin lounastauolle. Sitten me siirrytään vähän toisen tyyppiseen ympäristöön kokonaan. Me mennään semmoiseen sisäpaikkaan, siinä on kyllä niinku avovesi hyvin lähellä, niin koittamaan, että jos sieltä löytyisi sitten semmoinen niinku lahden kunkku, joka on se 1 metriä pitkä kala. Ja koitetaan saada niinku reilusti senttejä laudalle, koska nyt
todennäköisesti me ei enää niin kuin tämmöisillä 70-senttisillä niin kuin tätä päivää niin kuin missään nimessä viedä, että vaaditaan vähän lisää pituutta kyllä. The plan is now to get bigger fish. We have our cart is full. We are leading in the lead. I don't think that will last too long. No. But the wind has picked up. It's quite windy. The sun has gone away. The clouds have come, so it's big pike weather. We're in big pike territory, so we'll see what happens. Tää lahukka heitetään. Tästä vielä kerran vedetään läpi. Jokin vaihdetaan takaisin tonne aamunottipaikkaan. Katsotaan vähän. Tiedetään, että Gatori sai sieltä ihan hyvän kalan. Sama toi CVC. Varmasti se rullataan ainakin kertaalleen, riippuu tapahtumista. Ja katsotaan, onko muut siellä vielä, että Niin. onko ne lähtenyt liikkeeseen. Tuossa on välissä vielä yksi pieni pussi, mikä voitaisiin kokeilla, kun ajetaan Joo. tonne. Se jätettiin äsken heittämättä. Niin. No alkukesä heti selkeä, kun kutu on ohi, niin siinähän on yleensä semmoinen hetken tauko, että oikein tahdo haukia löytyy. Ne kalat mun mielestä pitäisi löytyä, tai etsiä ainakin niitä, niin ihan niiden kutualueiden lähistöltä, niiden suulta, kutulahtien suulta. Ja sit mitä pidemmälle kesä etenee, vedet lämpenee, niin sitä ulommaksi hauki siirtyy. Ja nyt ollaan jo semmoisessa, kun tässä on veden lämpötilasta 15. Ei olekaan muuten tässä kuin 12,6 astetta, mutta joka tapauksessa tuolla sisällä se on jo varmaan 7-18kin. Ja se puskee ravintoa ulos. Ja myöskin muut kalat käy kutemassa ja siinä tulee semmoista edestakasta liikettä sisään ja ulos, niin ne hauet monasti sitten hakeutuu paikkoihin, missä niin ne vaan tarvii venata sitä ohikulkevaa ruokajonoa, että siitä vaan napsii syötävää. Ja se ei useimmitenkään ole sit lämpimillä vedellä enää siellä sisällä niissä kutupaikoilla, vaan siellä jossain vähän ulompana. Ja nyt niin kuin tänäänkin meidän kalat on käytännössä tullut niin kuin aika karuilta paikoilta. Okei, siellä on ollut ruovikkoa jossakin paikoissa kyllä, mutta oikeastaan yhtä paikkaa lukuun ottamatta, niin ne on ollut kyllä niin kuin semmoisia paljaita rantoja, jossa on ollut ehkä jotain uposlehtistä kasvillisuutta pohjalla. Nyt kun lähdettiin tähän iltapäivään, niin meillä on yhtä vaille nyt kortti täynnä. En mä usko, että meidän kannattaa mitään uistimia. Kyllä meillä on tapahtumia ollut ihan riittävästi, että kortti olisi hyvinkin jo täynnä, mutta huono tuuri on ollut vähän se. Aika pitkälti varmaan jatketaan samoilla viehepoliittisilla jutuilla, että vaappua, kumia ja jerkkiä, että kaikilla on tullut kalaa, kaikki on toiminut. Että en usko, että sillä puolella on mitään niinku kehittämistä. Memories filling up my mind and I can't seem to push him back. These times ingrained my mind and I just can't let it go. How did I lose the way through the things that really matter? These complications spin my mind, but I know I gotta keep pushing through. No niin, olisi valmiin mittauksen. Nyt tulee muuten reilu upgradeaus. Pidä leuka kiinni, hoida se puoli. 81, 2, 3, 83. 84. 84. Joo. Ei ole kiinni. 83. 83. Joo. Haku Jerkillä. XR-haku. XR-haku Jerkki. Ollut ihan selkeä indikaattori. Aivan siis karmea viehettä nää ollut siis kaikki kalat, mitä on käytännössä meillä tullut veneeseen, niin on ollut XR-hakussa särki- tai ahven värinä. Joo. Nätti kala ja tärkeä kala meille. Kiva tommonen. Lähtikö Quannitti tähti? Kiva tommonen ulkosaariston niinku raavasniskanen haukia, mutta ei niinku pituutta. 20 senttiä pituutta he tuli kertalaakista. No se oli hieno, se oli.
Hyvä Tikkanen. Ruokatauon. Es. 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 Hyvä. Upgrade. Lohen kokkailut kesken. Kirjolohi nyytit on tulossa ja sit pitäis vielä kirjolohi file paistaa tossa. Mut me tälleen välillä heitellään ja otellaan kaloja. Nyt sai alkaa kalastaa, niin Tikkanen päätti heittää pari kertaa ja sehän kannatti. Jokainen heitto on chance. 90 siihen väliin varmaan. On tää plus 80 aina. No niin, nyt ollaankin näin päin se välillä. Eikö mun pitää tulla tälle puolelle? Oikein. Garmin kuittaa heti 86-371 yhteistulos ja on nyt tasasenteissä ykköspaikalla Gatorin kanssa. Tähän väliin muutama sana Espoon kalavesistä. Tämä aluehan on yksi rannikon suurimmista yhtenäislupa-alueista, jonne voi ostaa 3 vavalle luvan. Olipa sitten kysymys uistelusta tai siian onkimisesta. Saaristovyöhyke on rikkonainen, minkä vuoksi alueella on petokalojen kalastajille lukemattomia erilaisia vaihtoehtoja ja retkeileville kalastajille Espoo tarjoaa muun muassa polttopuilla varustettuja taukopaikkoja monessa saaressa. Yksi saariston mielenkiintoisimmista kohteista on Pentalan saari, jossa sijaitsee museoksi entisöity kalastajakylä ja mikä erikoisinta, meressä olevassa Pentalan saaressa on myös iso järvi, jossa on saari, mutta siinä saaressa ei tiettävästi enää järveä löydy. Nyt pitäisi niitä pienempiäkin osata kalastaa taas. Ja se on sun rooli. Se olisi mun rooli, joo. Kortti täyteen. Kortti täyteenhän on kalastuskisaslangia ja tarkoittaa 5 yli 60 sentin mittaisen hauen saamista veneeseen. Siinä äkkiä käy, jos liikkuu hirveästi, niin ei saa kiinni. Niin siinä käy silleen, että sit vaan ajellaan ja ollaan, niin kuin mietitään jo seuraavaa paikkaa. Että se on niin kuin pahinta, mitä tässä voi tulla, että sä kalastat jotain paikkaa ja mietit jo, että mihin mä menisin seuraavaksi. Että sun niin kuin ajatus karkaa. Mä niin kuin voin kokemuksesta kertoa, että uistelukisoissa se on pahoin mahdollinen tilanne, että sä oot koko ajan niin kuin ei-tyytyväinen siihen omaan tekemiseen. Niin silloin se menee ihan sellaiseksi juoksemiseksi se homma ja se harvemmin päättyy hyvin. Se, että ulkoa ja sisältä tulee kalaa, niin on kyllä ehkä merkki siitä, että mennään jo pitkälti kesäkuun puolella, niin kala on niin kuin hajaantunut. Vesi on aika lämmintä, niin haukki on periaatteessa sitä saa silloin ulkoa ja sisältä. Et nyt pitäisi löytää se paras tontti, että mistä saisi vähän isompia. Ihmeen matalassa nuo isot veneet on täällä seilaa. Pitäisikö meidän painua enemmän tuonne vasuriin? Vitti mennä heittolinjalle. 3 tuntia vähän päälle aikaa ja 4 kalaa pitäisi edelleenkin saada kortille. Tässä pohditaan nyt, että tehdäänkö yksi siirtymä. Se ei nyt omalla tavalla pitkä siirtymä ole, että se on sellainen 10 minuuttia ajoa. Jos mentäisiin siihen, mistä aloiteltiin päivä, meillä kumminkin oli siinä useampi kalakontakti, saatiin ylös. Ne nyt ei ollut 60-vuotiaita, mutta siinä vaihtuu kala todennäköisesti siinä matalikon päällä aika tiuhaan tahtiin. Ja ken tietää, ne illalla rupeaa siinä syömään. Tää on ainakin rikki hakattu, tuntuu tää paikka nyt. Ja tulihan sieltä se 1,9 metriä. Niin. Ja rakkaat katsojat, nyt kannattaa kuunnella tarkkaan, kun urheilijat kertovat, miten he kalastavat vesissä, joissa käydään erittäin paljon kalassa. Sen verran voisi sanoa, että nyt varsinkin kun ollaan täällä Espoossa ja on tämmöinen 1 miljoonan asukkaan metropoli tässä vieressä, niin vedethän saa paljon tietysti kalastuspainetta, niin jos tietää, että porukka heittää isoa niin esimerkiksi sädiä, niin kannattaa kokeilla sitten jotain pienempää. Niin kuin esimerkiksi mä heitän nyt vaappua kohtuu pientä, täysin erilainen uinti. Kalat voi vähän yllättyä siitä ja ottaa. Ja sitten tietysti yksi mikä on, niin nytkin me heitetään tämmöistä keskustaa tässä. Tämmönenhän ei mene niin nopeasti niin sanotusti rikki kuin joku tommonen, että sulla on kaislikko reuna tai joku yksittäinen kivikko tai joku.
niin pieni spotti, niin sehän menee helpommin, niin kuin, hakataan sitten esimerkiksi viikonloppuna, jos siinä on useamman veneen voimin, niin se menee sitten vähän niin kuin rikki, mutta tämmöinen kestää tietysti paremmin, jos sulla on laaja vita-alue, niin ne kalat on siellä todennäköisesti vähän enemmän hajallaan ja ne ei sitten ihan niin paljon todennäköisesti ole nähnyt niitä uistimia. Se on niin monta kertaa nähty, että vaikka 10 venettä heittää samaa kohtaa, niin ei sitä tarvita, että se kala niinku ottaisi heti, että jos sä tuut siinä perässä ja heität ne uudestaan, niin se voi olla, että sä saat siitä 10 kilosen, että se on vähän niin kuin äijästen uistimissa kiinni. Et vaikka siinä olisi vene tai kaksikin, niin sinne vaan sekaan heittämään. Tee kaikki eri lailla kuin muut. Mustat sädit, sellaiset värit, niin kuin mitä ihmiset ei käytä ja mahdollisimman luomu, jos on kirkas vesi ja tosiaan kaiken näköisiä uittokikkoja, mikä poikkeaa paljon normista. Ja jos on joku tietty lahti, missä vaikka perukkaa heitetään tosi aktiivisesti, niin kokeile hakea sieltä jotain ihan tyhmän näköistä rantaa ja ihan ne kalatkin saattaa häiriintyä ja vaihtaa sit paikkaa. Niin pitäkää sellaisia kalapäiviä, että sovitte etukäteen, ette me yhtään samalle mestalle, missä olette ikinä käynyt. Silleen löytää uusia paikkoja, ei muuta. Ja otetaanpa tässä välissä käsittelyyn kumppanimme Metsähallituksen asia. Kerrotaan muutamalla sanalla siitä, mitä kalastusluvista saatavalla rahalla oikein tehdään. Osa rahasta menee kalastuksen valvontaan, niin kuin me viime kauden Pike Mastersissa jo näimme. Lupamaksujen tuottoja kanavoidaan kuitenkin enenevissä määrin myös kalavesien hoitoon. Luonnon omia lisääntymisalueita pyritään ylläpitämään ja ennallistamaan, jotta saalista olisi tarjolla tulevaisuudessakin. Merenkurkussahan on tämmöisiä fladoja ja kluuvijärviä, kun siellä maa kohoaa koko ajan merestä, niin siinä, ja se rannikko on hyvin matalaa, niin siellä on tämmöisiä merestä kuroutuvia lahtia ja järviä, ja ne on matalia ja sinne hauet tulee kutemaan sankoin joukkoin sitten keväällä, ja merikotkat niitä sieltä syö myöskin niin siellä sitten saattaa olla sellaisia tilanteita, että on tehty tie siitä kynnyksen kohdalta, ja siinä on sitten rumpu tai saattaa, että se on tukittu kokonaankin se kalojen pääsy sinne fladalle, ja silloinhan kalojen kutupaikka jää täysin hyödyntämättä siellä, että nämä on hyvin tärkeitä kosteikkoja siellä merenkurkussa, ja meillä on siellä ollut hankkeita, missä sitten pyritään näitäkin nousuesteitä siellä korjaamaan, että kalat pääsee edelleen kutemaan siellä fladoissa, että ei ole täysin tukittu sitä reittiä sieltä. Sisämaassa puolestaan riittää työnsarkaa metsäojitusten ja soiden ennallistamisessa. Ojia tukitaan, jolloin kalavesiin ei pääse soilta ja metsistä kulkeutumaan vettä värjäävää höttöä. Samalla syntyy kosteikkoja, jotka ovat tärkeitä hauen lisääntymisalueita. Pyritään löytämään se paras mahdollinen vesiensuojeluratkaisu sillä alueella, mitä voidaan tehdä. Että jos ojia laskee siihen puroon, niin me voidaan siinä välissä ennallistaa suo ja tehdä siitä pintavalutuskenttä tai kosteikko, joka sitten sitoo kiintoaineista ja ravinteita siinä matkalla. Ja ne jää sinne kosteikkoon eikä mene sitten puroon asti. Ja riista hyötyy siinä kosteikolla ja kalat hyötyy vesistössä, että tässä on kaikki vaan hyötyjiä. Ja sitten palataan takaisin Espooseen, jossa on täysi rähinä päällä. Se on treenaus. Oi, nyt on hyvä lyönti. Katsotaan, minkälainen kala. On vähän parempi. Joo, 6-4. Joo, tuosta nurkasta ei ole kyllä pieniä kaloja tullut. Montakohan yli 10 siitä on tullut? Monta. Garminille reilu parannus 83 senttiä, 387 ja siirtyy johtoon. Hyvä kala, hei. Nyt on hyvä kala. Oh. Just what we need.
Okei, X-Rap. Haku, todella hyvä uinti, helppo uittaa kuin mikä. Pitkät, upeat liuut sivulta toiselle. Ihan kelauitollakin saa uimaan todella kauniisti. Ja sitten toi vapautus, release-rikaus tossa, niin se on aivan mahtava ominaisuus. Kalat pysyy hyvin kiinni. Joo, sen verran tosiaan täytyy kokeilla vielä kuppien juniori, pikkasen erilainen uinti ja sitten täällä on tää pieni häntä. Tää on yleensä äärimmäisen hyvä uistin nimenomaan kudun jälkeiselle syönnille, mutta nyt tää ei ole sellaista, kalat ei ole niissä paikoissa ja muuta, mutta täytyy kokeilla silti. Se on nyt vähän niin kuin ainoita niitä, mitä ei ole tänään kokeiltu, niin katsotaan, kun siinä on vähän erilainen liike ja toi häntä, että jos se saisi jotain aikaa. Eli kello on vissiin 6 suurin piirtein tällä hetkellä ja vaikeeta on ollut. Kontakteja on ollut yksi oikein hyvä kala oli tuossa Jannella, mutta muuten on ollut pientä 60 senttiä sinne alle ja päälle pikkasen, ettei ole kauheasti kulkenut, mutta tuntuu, että tässä on vähän semmoinen huonon syönnin jaksokin tällä hetkellä, että katsotaan, nyt tässä on pari tuntia aikaa, että joskushan se rupeaa iltaan päin piristyy, joskus se taas kuolee vielä enemmän kokonaan, mutta katsotaan. Me tässä nyt vähän hierotaan vielä, meillä on tuossa joku paikka ulkona, nyt tietysti ongelma on se, että se spotti, mikä meillä on tuossa ulkopuolella, niin se on aika pienimuotoinen ja nyt me ei tiedetä, kun me ollaan oltu täällä sisällä koko ajan, että onko siellä mahdollisesti joku kalastanut jo. Yes. Eli tässä on meidän yksi monipuolisimmista haukijikeistä, eli Big Sad Junior 20 senttiä. Mä näytän teille nyt 2 tapaa rikata tää haukijiki. Ensin tää vähän tuntemattomampi tapa, eli offset-koukulla tämmönen yksihaarakoukku, missä on tämmönen ruuvi täällä päässä. Ja tää ruuvataan sitten tämän jikin tähän nokkaan. Noin. Ja sit nyt se on siellä perältä. Noin. Katsotaan, että koukku on niinku pystysuorassa. Sitten katsotaan täältä vatsapuolelta ja työnnetään läpi. Katsotaan suurin piirtein oikea kohta. Tuossa on tommonen pieni sauma näkyy tosta. Ja siitä työnnetään läpi pystysuoraan. Ja sitten, että se tulee ulos. Täällä on tämmönen slotti tai tämmönen viilto täällä selkäpuolella, niin siitä vähän sen viilon niinku pyrstön puolelta hitusen. Se on aika helppo mallata silleen, että se tulee luonnolliseen asentoon. Tämmönen. Sitten kun tää hauki ottaa, niin tää ikään kuin menee tästä tälleen alas ja toi koukku tulee tuolta näkyviin. Ja se tarttuu sit hauen leukaperiin. Sitten tämmöisellä koukutuksella on niinku justiinsa, kun se monesti kudun jälkeen niin hauet on tuolla kasvustossa tai ruovikossa, kaislikossa, missä ryteikossa nyt onkaan, niin täällä voi heittää ihan huolettomasti sinne, se ei jää ikinä sinne kiinni. Ja sitten kun sä tuut taas niin sanotusti avovesiin kalastaa, niin sit sä voit ottaa tämän pois tai nopeuttaa pois. Ruuvataan vaan irti. Ja sit sä voit ottaa tämmösen toisenlaisen rikin, missä on niinku 2 koukkua. Nämä koukut on vapaana, sit roikkuu tuon vatsapuolella. Kompaktipaketti, missä on kaikki tarvittavat elementit, eli 2 koukkua ja ruuvi ja noin piikit, millä sä saat työnnettyä nuo koukut niinku vatsaan. Ja sit vaan lähdetään kevyesti pyörittää. Se lähtee vetää siitä sit itsestään ja vaan pyörittelee sen tonne niin kauan, että tuo kierre loppuu. Noin. Sitten tässä on nämä piikit, mitkä työnnetään tuohon vatsapuoleen. Noin. Sitten toinen piikki. Noin. Ei missään nimessä kiristää silleen, että nämä on tosi kireellä. Sitten siitä tulee semmoinen vähän raksimainen ja se lähtee pyöriin tälleen silleen, että ne roikkuu tosta tolleen vapaasti. Ja näin ollaan iltapäivän puolivälissä. Garmin edelleen johdossa 387, Rapala 376, Gator aivan heidän kintereillään 371 ja Abulla edelleen vain tuo yksi jättikala 109 senttiä. Jännää. Yeah. I think it's an upgrade. Yes, 90 fish. Yes, Alex, yes. Mr. Sweden delivers. Take down the... Yeah, let's just measure it fast. Yeah. It's a shame. It's not that bad. Ja tällä todella hienolla pulleella kalalla 95 Gator siirtyi johtoon 401.
Super nice fish. Yeah. It's the same that I took the 90 plus fish before. So it's a really good color when the water is like milky and murky. Really good. Espoolaiset hauet alkavat hiljalleen aktivoitumaan. Garmin on siirtymässä ulkosaaristosta sisään, mutta oliko se oikea veto? Siellä on! Nyt on ihan tukeva kulta, ihan! On! Just se mitä me tarvitaan! Yes! Nähdään spinnerillä! Yes! Ai. Yes! Se on yli 80. On. Kun Esten rata saa mennä, kun kasennetaan. On se on melkein 90. Pitkä käärme. Me tarvitaan. Sä oot siirtys. Joo. Ehkä. Katsotaan. Kyllä se adrenaliini vaan nousee tälläkin kysymystä aina. Tiedät. Garmin parantaa 84,399 siis tällä hetkellä. Todella tiukkaa taistelua kärjessä. Täällä Bike Mastersissa meitä kyyditti turvallisesti ja tarkasti eri paikkoihin tämä Mercury Pro XS 115 hevosvoimainen. Erittäin helppo, huoltoinen moottori, joka kaikki huolettavat kohteet on merkattu värikoodeilla ja huolto-ohjelma on tarrassa täällä kopan alla. Moottoriöljyn tyhjennysventtiili ja sen alla oleva kuppi mahdollistaa öljynvaihdon erillisellä letkulla erittäin helposti ja suoraan jäteastiaan. Vetouistelijat hoi! Vesselview 403 löytyy myös Troll Control-toiminto, eli painat Troll Controlin päälle ja tämän jälkeen pystyt nostamaan nopeutta nuolinäppäimillä ja laskemaan. Erittäin käytännöllinen etenkin vetouistelijoille. Vesselview Mobile. Moottoriin on nyt asennettu lähetin. Kännykkään on ladattu appi Vesselview Mobile Mercuryn. Ja mitä täällä voidaan nyt sitten tehdä? Eli me nähdään täältä moottoritiedot reaaliajassa. Me päästään lisäämään tänne historiapuoleen kuvia kaloista, spotteja, mistä kala on tullut. Se löytyy kartta. Sitten se löytyy vikalista ja tarkistuslista, mistä pystyt tarkistamaan eri asiat ennen vesille lähtöä. Erittäin kätevä. Näet moottorin käyttötunnit, kierrokset, bensan kulutukset, kaikki mahdollinen. Onks hyvä? En mä tiedä vaikutti, mutta mä en uskalla sanoa. Otetaan haavi varmuuden vuoksi, mutta ei se ole 60-kään. Putos haavi. Voisi olla 60. Lähetään sut senkaan. Joo, mä menen jatkaa. Spotted yellow. On 71. Eikö onks nyt kiinni? On se. Upgrade. Joo. No niin, ruvetaan vetää niitä isompia. No niin, rupee kalastaa, mä merkkaan. Sulla on nyt zone päällä. Kaiken tyyppistäkin ollaan heitetty tänään. Paljon keskustaa. Ei mulla ole kala. Mulla on kala. Joo. Hyvä kala. Hyvä kala. Come on. Hei, mä jatkan kalastusta. Jatka. Nyt täytyy takoa, kun rauta on kuumaa. Heitä mulle se mitta.
Loistavaa. Sekin on metrin. Nyt mä sanon, Antti, etten aliarvioinut. Nyt on metri. En tiedä. Sitten mitataan. Come on. Sitten mitataan. 98. Mä jatkan kalastamista. Jes, loistavaa. Nyt oli kyllä blooper. Mitä jos mä saan sen toisen kerran tästä nyt heti nenä edestä, niin lasketaanko? Totta kai se lasketaan. Hieno kala tällaiseen matalaan paikkaan. Kyllä. Todella hieno kala. Sä pääsit just sanomasta, mitä sä oot saanut 93 vai 94. Ja nyt tuli 98. Jäätävää. Eli se täytyy merkata korttiin kasassa. Meillä olisi 3 varttia aikaa saada 2 hyväksyttyä kalaa ja kairata tää homma kotiin. Kala, hyvä kala kiinni. Nyt on hyvä kala. Nyt on upgradeaus. Mä en saanut kunnon vastari. Kävi hakee. Syvällä mennään. Nyt on todella tärkeä kala kyseessä. Oi. Ihan veneen vierestä vielä otti. On todella hyvä kala. Todella tärkeä kala. Woohoo! Yes! Yes! Ja jerkki irti. Mä yritän saada sen jerkin nyt siitä. Nyt tuli tärkeä kala. Nyt tuli oikeaan paikkaan tärkeä kala. Huh! Ja näin kun se otti sen tosta läheltä venettä ja nyt on nätti kala. Nyt kaivetaan mittalautaa esille. 92. Näin se vaan meni. Ei, 93. 93 senttiä? Joo, 93 senttiä. Voisin luulla, että olisi ollut vähän enemmän. Sama juttu, mutta hei. Se on silti loistava upgradeaus. Se on hyvä upgradeaus. Ja tuossa noin edettiin hienoa kalapaikkaa ja näin iski tosi läheltä venettä tuohon X-Rap hakujerkkiin ja tosi hyvä upgradeaus meille. Katoin eka, että on vähän vauraampikin kala kyseessä. Niin mutta mäkin kuvittelin ja todennäköisesti jää top 5. Tää on sen verran iso jo. Tosi nätti kala. Nyt Ville, kalat ylös. Ja Daivalla on huikea tsemppi päällä, mutta kalat ei vaan jää kiinni. Ja Ville-Matti Blomqvist keskittyy uittamiseen, mutta ei vieläkään. Mutta sitten Juhani Hutri iskee. Ja nyt on Gatorin veneessä tilanne päällä. Hallitseva Happy Angler-mestari Mika Muijonen ja ruotsalaisvahvistus Alex Lexén. It's coming. More conduction. Did you see how? Yeah, it's like it wasn't the same fish. It was. I thought it was. But it was the same fish. Yeah. This nice. Is not so well. It's just a little bit. Yeah, but nice. Päivän viimeisiä minuutteja viedään ja isot kalat aktivoituvat. Yes!
Janne. 98. Viimeisellä heitolla. 98. Hienoa. Yeah, I'm going. Oh, he's angry. Look at that. There it's lift Ja näin Gator iskee vielä Sisälahdesta 95 senttiä ja kokonaistulos jo 428. Dirt bike. Super. Ja näin huiman loppukirin jälkeen joukkueet kertaavat päivän fiilikset. Eli me saatiin 3 kalaa. Me jäätiin 3 kalaa, 1,9 metriä, 98 senttiä ja 80 senttiä. Se on yhteensä. 287 valitettavasti siihen jäätiin. Daiva 356 ja pisin 77 senttimetriä. Team Garmin 399, suurin 86. Rapala 401, suurin 93. Team CVC 386 ja pisin 99. Team Gator 428 ja Suurin 95. Mikä se Gatorin suuri oli? 95. Onneksi ok. Hyvä keisari. Mut hyvät katsojat, piipahdetaan vielä hetki Tuusulassa, jossa ruodon asiantuntijat esittelevät ekan päivän parhaimmat vieheet. Lähdetään käymään läpi näitä ensimmäisen päivän kovimpia ottipelejä. Eli suurimman kalanhan sai Antti Heinonen ja vieheenä Abu Garcia McMy. Tää on semmonen viehe, että tää lentää myös kevyillä välineillä ja tässä on tosi kiva semmonen sivuttaisliike, sivulta sivulle oleva liuku. Tässä on meidän Pixat Junior-pöytä. CVC-tiimi sai tällä viehellä ekana päivänä parhaiten kalaa ja muun muassa tää väri oli yksi niiden parhaista. Mä tykkään Pixat Juniorista. Tää on tosi monipuolinen viehe ja tän voi rigata monella eri tapaa. Näihin kaikkiin meillä löytyy valmiit rigit. Tää on rigattuna perinteisellä jigipäällä. Tää on rigattuna ruohonsyötällä offset-koukulla ja tää on ihan perinteisellä kaksikoukkosella rigillä. Nämä kaikki Pike Mastersissa käytettävät haukiviehet löytyy myös meidän verkkokaupastamme tästä osoitteesta. Tässä on tämä Rapalan uutuus X-Rap Haku, mikä toimi Pike Mastersin ensimmäisenä päivänä erittäin hyvin ja niillä toimi hyvin ahvenväri. Tässä on nyt tämä särkiväri ja tämän X-Rap Hakun uutuus ominaisuus on tämä irtoava rigi. Eli hyvät ominaisuudet, jerkeistä tuttu tartuttavuus ja sädeistä tuttu kiinni pysyminen. Ollaan tässä Ruodon booster-seinä edessä ja sitten esitellään toi Garminin tänään lähes kaikki kalat tuonut ottipeli eli Boosterjerkin paskasärki, joka on niin legendaarinen uistin, että varmasti myös suurin osa haukiperhomiehistä tuntee tämän ja lukeutuu myös omiin suosikkiväreihin. Ollaan nyt tässä meidän Gator-uistin seinän vieressä ja mulla on tässä kädessäni Jenka UV-väri, joka toimi erittäin hyvin Keterin ensimmäisen päivän kalastuksessa ja varsinkin sameessa vedessä toi kavereille hyviä kaloja. Pannaan Espoon päivä purkkiin ja käydään kisan tilanne läpi. Yes, we took it. We took it. Yeah, in your home I knew water. exactly that they don't want to. They stayed in the wrong area when we left. Yeah. Because there's big fish there. But it was 101 also that came up, or? 109 for Abu and nobody was even close to our score. Okay. 401 was Rapala, was it? 401.
And no one else over 4 meter? No. Oh, Boom! That's good. Then we did okay. See you tomorrow. No, tästä niinku, Kakkosiksi noustiin niinku. tästä täytyy olla niinku todella tyytyväinen tähän päivän tulokseen. Oikeesti kun kuulit ton. Kaikki on taistellut sen loppupäivän ja kakkoseksi tämän päivän jälkeen. Joo, mutta huono asia tässä on nyt se, ettei leijuta liian korkealla. Meillä joku yksi semmonen decent fish Big Five. Se on nyt ensimmäinen päivä paketissa. Senttipeliksi meni niin kuin epäiltiinkin. No apu jäi taakse, se nyt ei ollut mikään yllätys, mutta ne sanois korttiin täyteen. Voi olla, että Antilla on munat padassa. Toivotaan näin. 3. sija. Ihan, joo, niin. ok. Niin, olisi se voinut huonomminkin mennä, mutta tällaista se on. Ja meni niin kuin suunniteltiin, että tietystä paikasta otettiin ne pienemmät korttikalat ja sitten mentiin yrittää sitä isompaa kalaa, niin Ei löytynyt. Ei löytynyt. Joo, tosiaan hieno kala saatiin tuosta ihan vielä Janne viimeisellä heitolla, 98 senttinen, mutta meillä oli niin pitkä vaikea vaihe siinä, että hyviä kaloja oli kiinni ja tärppejä, mutta jotenkin syönti oli niin kehno, että me ei onnistuttu niitä saamaan sitten ylös asti, että siinä tulokseen valitettavasti jäi sitten niitä 3 kappaletta 60 sentin vähän päälle olevia haukia. Et 2 saatiin hyvää ja useampi hyvä pääsi valitettavasti irti, mutta ei voi mitään, taistelu jatkuu ja toivotaan, että huomenna olisi vähän paremmat tuurikin, että oli kyllä vaikeaa tänään. Ensimmäinen päivä Pike Mastersin paketissa. Ei mennyt ihan käsikirjoituksen mukaan. 4. tila tällä hetkellä, mutta huomenna me lähdetään kipuun kohti kärkeet. Suunnitelma piti ihan hyvin. Alkuun oli kaloja, lopussa löytyi kaloja, mutta niitä me ei saatu oikein ottaa. Et se mitä siellä toimi, niin aamusta oli valkoinen spinteili oli oikeastaan meidän paras peli. Ja sitten Ville rupesi iltapäivästä noilla jerkuloilla kaivamaan. Tämä tuli aamupäivästäkin. Niin oli joo. Jotain. Pari tuli spinteilillä ensin Joo. ja sitten rupesi tulla tämän kanssa. Sitten oli iltapäivä. Iltapäivä oli ykkösvaltti oli siis ihan kova jerkki ja Spotted yellow väri. Tää oli selkeästi herätti eniten aktiivisuutta. Aiheutti vähän vaivaa pikkasen se kalan tarttuminen, koska yleensä se huonosyönnin kala saadaan sillä jerkillä ja sillä peräkoukulla. Kala lipuu sinne mukavasti. Nyt kävi karmasevia tiputuksia, karmasevia seurioita ja tärpeitä. Saatiin se ison kalan pojo. Pidetään siitä kiinni. Mulla on pähkinöitä kädessä. Ai sun kalatkin oli pähkinöitä. Kiitos. Ottaako tohtori pähkinöitä? Meni ihan pähkinöiksi tää päivä. Meni. Ja näin jaetaan Pike Masters-formaatissa ensimmäisen kisapäivän eli Espoon pisteet. Team Gator on voittaja ja he saavat 6 pistettä. Rapalalle 5 pistettä. Garmin johti todella pitkään, mutta saa tyytyä 4 pisteeseen. Viime vuoden mestari CVC ottaa 3 pistettä ja sekä Daiva että Abu saavat 2 pistettä, koska Abulla oli päivän suurin kala, josta he saavat 1 lisäpisteen. Näillä pisteillä siirrytään kakkoskisapäivään, joka kalastetaan Pyhtäällä. Pyhtäällä on taas jaossa saman verran pisteitä, ja Pike Masters-formaatissa on erittäin tärkeää muistaa, että myös koko kisan lopuksi jaetaan Big Five-pisteet, eli jännitys säilyy aivan loppuun asti. Hauki peräs, hyvä hauki. Kato. Oi. Kiinni, Paavi. Hyvä kala.